Harjoitukset tehdään molemmin puolin. Terve käsi harjoitetaan aina ensin. Istu harjoitusten ajan tuolilla selkä suorana. Pidä hartiat rentoina. Tee liikkeet hyvin hitaasti, kontrolloidusti ja pehmeästi. Kukin liike tehdään 8–10 kertaan. Tätä harjoitusta varten tarvitset pehmeän pallon. Aloita palleja hengityksellä, eli hengittämällä syvään niin, että vatsa liikkuu ulos ja sisään jokaisella hengenvedolla. Pyörittele hartioita pehmeästi eteen ja taaksepäin. Käännä päätä oikealle, keskiasentoon ja vasemmalle. Taivuta päätä pehmeästi oikeaa hartia kohti, palauta keskiasentoon ja taivuta jälleen pehmeästi vasenta hartiaa kohti. Tarkoitus ei ole venyttää niskaa, vaan avata ja aktivoida kudoksia. Taivuta päätä eteenpäin ja keskiasentoon. Pidä liikkeet edelleen pehmeinä. Vie lapaluut kevyesti yhteen ja sen jälkeen käsivarret edessä ristiin. Nosta hartiat korviin ja laske kontrolloidusti alas. Vedä polvi vatsaa kohti ja laske alas. Tee sama toisella jalalla. Ota pallo käsien väliin, pyöritä sitä molempiin suuntiin. Purista palloa kämmenten välissä rinnan edessä. Älä purista palloa sormin, vaan kämmenillä. Aseta pallo reiden päälle ja purista sitä kaikilla sormilla. Toista 8–10 kertaa. Tämän jälkeen purista palloa yksi sormi kerrallaan. Pyöritä palloa vyötärön ympäri. Aseta pallo vartalon sivulle kyynärpään alle. Ja purista käsivarrella. Seuraavaksi tehdään hauiskääntö. Aseta pallo hauiksen päälle. Pidä palloa toisella kädellä paikallaan. Taivuta kyynärvartta ylös ja purista palloa. Aseta pallo reiden päälle. Paina palloa reittä vasten, kuin vaivaisit taikinaa. Purista palloa liikkeen lopussa sormilla. Aseta pallo polvien väliin ja kädet polvien ulkosivuille. Paina kädet polvia vasten puristaaksesi palloa. Aseta pallo vielä reiden päälle ja purista sitä kaikilla sormilla. Harjoitukset lopetetaan syvillä palleja hengityksillä.